juttu Suomen kannalta, koska Leo Valta on Mielbyssä ollut ison roolin pelaaja, on pelannut hyvin siellä, nyt hieno nosto liimata. Toni Miettinen vieressä, eli sama topparipari ja kokonaisuudessaan sama 4 puolustuslinja, mitä oli Sveitsiäkin vastaan Suomella. Talvitie. Pallo haltuun, Rexepi on vastassa. Laita hyökkää ja Arlinder Rexepi numerolla 9 näyttää tippuva lähestulkoon 5 linjan, kun Kalle Valliukselle pelataan linjan taakse. Vallius! Leo Valta, hieno nosto. Ja on komea maa. Näin pääsee Albania purkamaan, mutta kyllä Suomi näillä nopeilla hyökkäyksillä nyt tekee aikamoista tuhoa. Liimatta! Lähellä on hattutemppu 8 minuuttiin. Herra jestas sen Valtalle. Valta haastaa ja laukoo. Ja kimmokkeen kautta menee yli, joten Suomelle toinen kulmapotku lyhyen ajan sisään. Leo Valta todellakin tällä hetkellä siis Mielbys Allsvenskanissa lainalla. Valta näitä kulmapotkuja nyt antaa. Keskitys tulee Ville Koskelle, joka ei kuitenkaan kunnolla. Nää löytyy Thomas Galvez laidalta. Uudestaan Leo Valta keskustasta. Sitten jälleen keskinen vauhtiin. Ei kyllä käy kateeksi myöskään laita puolustaja Smileyä, joka menettää nyt keskemmällä tiputus Miettiselle. Valta ollut vahvassa pallollisessa roolissa. Näitä nostoja häneltä jo nähty. Väänänen jatkaa taka-aluetta kohti. Siellä on liimatta. Ei tule tämä pallo perille. Leo Valta erinomaista prässäämistä. Ja nopeasti riistää Valta takaa sinne pallon Suomelle. Galvez. Vallius. Keskinen. Valta. Erinomaiset kosketukset Leo Valtalta. Valta. Suomellekin tekisi kyllä hyvää, vähän pidempi pallonhallintajakso. Albania on vahvasti pallon kanssa viihtynyt viime minuutit. Kyllähän Otsoliimatalta aika huikaiseva alku on näille karsinoille nähty. Miettinen erinomaisesti Suomi purkaa prässiä. Valta, Galvez. Hienosti Suomi käynnistää hyökkäyksen. Galvezin pystysyöttö ei ole sitten paras mahdollinen. Albania pääsee sieltä pallon nappaamaan itselleen, mutta Valta puolustaa hyvin. Valta. Ehdottomasti yksi iso ja onnistuja. Kyllä Leo Valta on tänään ollut nyt hyvä. Pääsee pahassa paikassa Albania riistämä Pajaciitti keskustaa Steven Spendi, mutta hienoa puolustamista Leo Valtalta. Liimatta takaisin Valtalle, olipa upea yhteispeli suomalaiskaksikolta. Viimeistä vaihtoa tässä vaiheessa käytettäisiin, jos ei pakko olisi. Steven Spendi. Alman Bushi on raivona omalla penkillään.